Mitä hyötyä on tällaisesta ulkoistetusta virtuaali- kautta etä- kautta digiassistenttipalvelusta? No, meillä on ammattitaitoiset assistentit. Jos sä tarvit apua HR-puolelle, meillä on henkilöt, jotka tietää viimeiset lainsäädännöt siitä. Tai jos sä tarvit taloushallinnon assariapua, niin meillä on esimerkiksi kirjanpitäjät, jotka tekee assistenttitöitä. Sitten jos sulla ei ole ihan kokopäiväisesti sitä työtä, niin tämä on joustava tapa, koska me tehdään sopimus, missä sovitaan se tietty tuntimäärä viikossa tietyllä tuntihinnalla tai tietty tuntimäärä kuukaudessa tietyllä tuntihinnalla. Ja sitä myöten budjetointi ja ennakointi on huomattavasti helpompaa, sillä sä tiedät, että mitä se kustannus tulee olemaan. Sitten vielä sekin, että jos sun assari, jonka sä oot palkannut, jos hän on esimerkiksi kesälomilla tai lomilla ylipäätään tai kipeänä, niin teetkö sinä ne hommat silloin tai jääkö ne tekemättä? Meillä sitä probleemaa ei ole koskaan, koska meitä on useampia, me sitten autamme toinen toisiamme. Ja me kerrotaan sulle myös aina ykköshenkilö, joka on aina teille yhteyshenkilönä, mutta sitten kun hän on lomilla tai jotain muuta, niin meillä on aina sitten toinen, joka kyllä pystyy silloin hoitamaan ne tehtävät. Joten tämä on hyvin helppoa, joustavaa ja sitten on myös tällaista hyvin iloista ja asiakaslähtöistä palvelua.